Terve, Kennedy! No kotioloissa omikron, täällä yksinään kun on, niin eipä sitä tarvitse tälleen suojautua täällä kotona. Kävin kauvassa. No tämähän on hyvä tämä naamari jo siinäkin mielessä, että kehotan kaikkia teitä julkikset. Me julkikset pääsemme kaikkein helpoimmalla, kun pidämme jokainen naamaria päällä. Siinä missä Taviskin on niin järkevä, että hän pitää omikronin takia kasvosuojainta. Hän ei tartuta muita, eikä muut tartuta häntä. Yeah. Elikkä jokainen julkimo, naamarit naamaan. Älkää ottako mallia Yleisradion Ylen toimittajista. Ne mulkut ei pidä ikinä naamareita. He ovat huono esimerkki lapsille, nuorille, koko Suomen kansalle. Sitten kun he tekevät haastattelua ulkona, he leikkivät jotakin Jeesusta siellä. Iskevät niin kuin ulkona kaamana naamarin päälle ja sitten heillä on mikrofoni jonkun ongelmavan päässä ja he leikkivät siinä, kun he haastattelevat jotain ihmistä, että he ovat niin kuin 2 metrin päässä. Ja se on tämmöistä tekopyhyyttä, Yleisradio. Te olette kaksinaismoralistinen laitos. Te olette valtion laitos. Jos Suomen Kennedy olisi tämän maan presidentti ja olisi valtaa kuin Kekkosella jyrähtää, minä teille jyrähtäisin. Ja siellä iso luuta lakaisee sen jälkeen. Sanon vaan teille tästä, että te toitotatte omikronin vaaroista naamaritta. Menkää itseenne tanelit. Kaikkihan te olette taneleita. Ootte te toimittajat tyttöjä tai toimittajat poikia. Jokainen teistä on ylimielinen yksittäinen henkilö. Yksi Ylen toimittaja tulee vaikka Suomen Kennedyn kotiin haastattelemaan, niin Kennedy luulee koko Yle-radioon täällä häntä haastattelemassa, koska tämä toimittaja antaa semmoisen kuvan, että hän yksin on koko Yleisradio. Eli tämähän on just sitä normaalia ylimielisen ihmisen toimintaa. Mutta tämä Yle, se on valtion laitos, joka mielistelee aina kulloistakin hallitusta. On se sitten mikä hallitus tahansa, perussuomalaiset, että pankaa tämä nyt korvani taakse. On mikä hallitus tahansa, Yleisradio nuolee jalkojanne. Näin, tässä oli Suomen Kennedyn puhe. Minun ei pitänyt periaatteessa tarttua tähän Yleisradion kaksinaismoraaliin, mutta en voinut olla siihen tarttumatta. Alitajunta sanoi, puhu taas kerran seinille, eli Pasilan palatsin, mikä se on nimeltään, niin no joku tonttula varmaan, etenkin heinäkuussa. Okei, bye, se oli tässä. Teidän korvinne ei mikään uppoa. Se menee tuosta sisään ja tuosta ulos Ylen toimittajat. Bye.